Tuu tänne. Pitäis joku 7800 patiaa. 7800 patiaa. 7800. Joo, katsotaan sitten. Miten tää toimii, ettei tää imase? Joo. Uskaltaako laittaa? Joo. No niin, laita pin. Nyt kun mä laitan? Joo, laita sinne. Ehkä sitä... Kymppiton. Joo. Siitä menee vähän... Paljon. Tää pitää... Joo, pitää hyväksyä. รับเงินแล้วอย่าลืมบัตรนะคะ No. รับเงินแล้วอย่าลืมบัตรนะคะ Tuliko se? Mennään pois vähän. Ei. Mikä? Rahaa. Täällä on huono. Ei kannata täältä vaihtaa rahaa. Vähän myöhemmin jää siellä ja... Minä maksan nää nyt. Joo, pipis ensin. Mennään tonne alas, se on varmaan siellä. Niin, taksi on alhaalla.